parallaan taas kaikki TCP täällä ja tämä on NHL 17 Franchise Mode. Vielä Calgary Flamesillä pari kautta yritetään tahkota. Viime kausihan oli ihan hyvä meidän osalta, playoffeihin päästiin ekaa kertaa, mutta tämä vuosi ei todellakaan ole alkanut hyvin. 17-17-5 formilla lähdetään jatkamaan. Me ei kumminkaan olla tuosta villikorttipaikasta hirveän kaukana. Huomaatte, että Sharksit siinä tasapisteen meidän kanssa siinä villikorttipaikassa on. Jonkun verran mä haluaisin joukkuetta vielä tälle vuotta muokata. Jos mennään katsoa ketjuja, niin ihan ok ketju. Mä jotenkin mietin, meidän ykköskenttä on, jos katsotaan pelaajien muodossa, niin Barkov miinus 6, Vesalainen, no nyt meni paljon väärää nappia, Vesalainen miinus 8 ja Goodrow miinus 5. Kakkoskentässä kumminkin Tachaki on plus 3, Monahan plus 8 ja Atkinson plus 5. Ykköskenttä ottaa niitä miinuksia ja kakkoskenttä on plussalla. Mä mietin, että tässä voisi kokeilla ihan niin kuin tommosena testinä, että miten noi pelaa toisinpäin noi sentterit. Ja sit mikä meidän tapauksessa niin on meidän akilleen kantapää, meidän puolustus. Van Riemsdyk miinus 2, mut ei tee tehoja. Hamilton on varjo viime kaudesta miinus 4. Ristolainen yrittää jokseenkin pelata. Ryan Murray plus miinus 0. Brandon Gallo miinus 7. Ja McIlroyd miinus 6. Aika lailla miinuksissa ollaan ja maalivahtitilanne tosiaan Vasilevski Rinne. Ei hyvä tilanne. Jonkun hyvän puolustajan jos mä löytäisin tähän joukkueeseen ja ehkä saisin sinne niin pikkasen enemmän. Mä rupesin taas katsoa, että mulla on kerran jotain peli kaatunut tässä pelaatessa, käy niin hitaalla, mä en tiedä mikä siinä on. Toivotaan nyt, että tää menee ilman ongelmia, saadaan tää kausi loppuun. Viimeksi taisi olla 8 matsia kautta jäljellä, kun peli kaatui. Ja pikkasen harmillinen homma, mutta mä haluaisin tuon puolustukseen saada jonkun kaverin plus mä haluaisin saada ton Brouwerin sopimuksen pois. Niin lähdetään etsimään, josko löytyisi joku kaveri, kuka voitais treidata meille loppukaudeksi. No niin, Anaheimista löytyi pari kaveria. Nick Ritchie olisi meille tonne laiturin paikalle hiukan parempi kuin toi Brouwer mun mielestä. Kolmoskenttään, plus sitten toi Jakob Larsson tonne kiekollisena pakkina McIlroyd. Vaikka McIlroyd puolustava puolustaja, mutta ei oo ollut semmonen, mitä mä oon etsinyt, niin katsotaan tähän. No, pistetään toinen takaisin tonne, se meinas Brouwer ottaa pois. Tähän joku varausvuoro vielä tai pari noille. Laitetaan tuolta mennään taas tänne, otetaan tosta, tuolta on kolmonen annettu ja tosta annettu kakkonen, annetaan täältä kakkonen ja annetaan joku vielä tyyliin kolmonen tosta. Se tasoittaa aika lailla, ne ei ole varausvuoroja niinkään halua, katsotaan mitä ne sanoo. Ei arvo lainkaan riittävä, saataisko mä joku sainaamaton kaveri tohon vielä. Joku millä vaihtoarvo olisi jonkun verran. Toi Smith pakkina nyt olisi tai Couturier niille. Anaheim ylittää jo, ei voi ottaa tällä sainaamaton. Ei voi kaveria niille antaa. Missäs meillä on? Täällä on. Annetaan toi Zetterlund. Mä luulen, että toi Brouwerin sopimus on vaan semmonen, että ne ei sitä halua. Ei lainkaan riittävää. Annetaan ton Zetterlundin olla. Otetaan tohon. Saataisko me
jos me laitetaan tosta kakkonen. Tässä todella houkuttelevaa. Okei, lähetään. Toi jo menee. Lähetään hakemaan tuota Larssonia. McIlrightista ne olisi kiinnostunut. Larssoni pikkasen kevyemmällä sopimuksella. 3 vuotta jäljellä. Mä en tiedä, uskot meneekö päittäin? Ei. Pistetään siihen joku tota, just täältä, joku tota, sanotaan vaikka vitonen. Antaa pikkusen etsiä meille ja se on hyväksytty. Mä luulen, että toi Jakub Larsson on kumminkin pikkasen parempi. Parempi pelaaja kuin tuo McIlright. Ja nyt meillä on palkkakatto on 1 000 000. Miljoona. Se Brouwerin sopimus, kun me saatas jollakin tota, jollakin ilmeellä pois. Ketjuvirheitä on 5. Tonne toi Jakob Larsson. Ja mä melkein nostasin Larssoni ykköseen. Rims tai Carlo tuo 3. Sitten katsotaan erikoistilannekentit. Melkein nostasin sen tohon ykkös ylivoimaankin. Mun mielestä sillä oli parempi laukominen. No joo, jonkun verran. Mari Ristolainen toi 2. Sitten jos katsotaan täällä edelleen tonne. Carlo saa nyt sitä Van Rimstaikin kanssa sitten tuota alivoiman vastuuta. Van Rimstaik. Muutetaan nää toisinpäin. Melkein sanoisin, että mä otan Marin pois tosta ja mä otan Ristolaisen. Mä Ristolaiselle pikkasen tuota alivoiman vastuuta kans. 3 miehen alivoimaa. No 3 miehen alivoima voi olla näin. Itse asiassa otetaan vielä noin. Joo. Toisaalta annetaan Ristolaiselle tähänkin. Mikä Ristolaisen... Luistelu 87, 84. Mites toi Larsson? Katsotaan se. 85. Ehkä mä ton Larssonin annan tossa olla. Kokeillaan sitä Brouweria vielä, saataisko me sen johonkin tiimiin siirrettyä ja joku pelaaja siihen tilalle hommattua. Emme tota Brouweria nyt saada, se on kauden meillä. Se on kauden meillä, sen sopimusta ei saada kenellekään ujutettua. Ei ole kannattavaa ottaa. Ei ole kannattavaa ottaa vaivoiksi, niin lähdetään jatkamaan eteenpäin. Meillä on 39 matsia. Meillä on 1,5 tuntia saatu videoa menemään. Me ei ole tehty yhtään mitään ja mun peli käy tosi hitaalla. Mä todella toivon, että tää ei kaadu. Kaadut taas jossain vaiheessa. Mennään kuukausi eteenpäin, katsotaan mikä siellä tilanne on. Kingsia vastaan aloitetaan sillä, että Sean Monahan loukkaantui ja se on viikon verran poissa. Ai. Siirretäänpä Benetti vilttiin. Otetaan Benetti tohon. Benetti tohon tota ykköskenttään. Ja Bellemare tonne ja oikeeseen laitaan tuonne. Tuonne tota Nate Thompson itse asiassa neloskenttään ja katsotaan. No johan nää nytten päivittelee kaikki. Omistaja haluaa päästä pudotuspeliin ekalle kierrokselle. Hankalaa tulee olemaan. Rankkari voitto Kingsestä kumminkin. Sitten tupla San Joseita vastaan, mikä on meille kilpailija omassa divisioonassa. Pitäis nämä ottelut voittaa. Otetaan 5-3 kuokkaan.
kuokkaan kotimatsissa ja kun Sean Monahan voi palata, jotta se oli lyhytaikainen toi Bennettin käynti tossa. Bennettin käynti tossa ykköskentässä. Ja itse asiassa jätetään Bellemare vilttiin, otan Bennetti tonne. Annetaan ton Thompsonin nyt pelata muutama matsi tuossa oikeassa laidassa. Katsotaan, miten se vaikuttaa meidän pelaamiseen, vaan vaikuttaako mitenkään. Vieraissa otetaan Sharksista hieno 4-0 voitto. Onko se alku jollekin? Ai ai ai, omistajapäivityksiä. Nyt kaksi peliä on pelattu edellisestä, niin nyt sä haluat, että me mennään Stanley Cup finaaleihin. Koitapa nyt päättää. Ja joukkueen tila on... Kaksi ottelua, josta toinen hävitään ja toinen voitetaan. Niin omistaja päättää, että hei, mehän ollaan paljon parempi joukkoja. Mä haluankin, että me mennään Stanley Cup-finaaleihin. Oho, ja miten käy Chicago vastaan vieressä 4-3 jatkoajalle, kun toi olisi vedetty, niin pisteitä olisi ropissu laariin. Mitä? Okei, me hävittiin Chicagolle, niin nyt saa ottaa sitä, mutta ei. Me ei haluta sinne Stanley Cup-finaaliin, mutta pudotut pelit kelpaa meille. Koita päättää joukkueen johto. Taas maalintappio Kälkäriä vastaan. Noin kun jatkoajalle olisi käännetty, niin olisi homma pikkasen paremmin pulkassa. Kotiottelu Philadelphia jatkoaikatappio. Eli me ollaan Oskar Sundqvist, minkälainen kaveri. Neloskentän vasen laita. Onko sitä 9+5? Onpa paremmin pelannut kuin moni meidän pelaaja, mutta ei me lähdetä tuommoista ottamaan. Chicago kotona. Vieraissa hävittiin maalilla. Mitenkään kotona pystytäänkö ottaa? Ei. Nyt hävitään kahdella maalilla. Ollaan taas 4 ottelun tappioputkessa, mikä pitäisi kääntää Tampa Baytä vastaan ja omistaja päin. For realsies. Omistaja on vetänyt ihan liikaa jotain kamaa taas. Nyt se haluaa taas, että me mennään sinne finaaleihin. Koittaisi nyt päättää. Voitetaanko me Tampa Bay? En usko. Voitetaan 5-2. Siitäkös se omistaja on sitten niin innoissa, että se haluaa taas sinne Stanley Cup-finaaleihin. Jatkoaikavoitto Minnesotasta nostaa tunnelmaa leirissä vieraspelikieltue alussa Nashville. Thompson on loukkaantunut, muokataan kenttöä ja otetaan... Voitaisiin itse asiassa ottaa sinne se Klimchuk. Joo. Otetaan Klimchukki sinne. Annetaan sille peliaikaa myöskin. Kierrätetään nyt vähän rosteria. Nashville vieraissa jatkoaika voitto toinen putkeen. Mitenkään Kingsia vastaan 1-0 voitto. Nyt ollaan korkeassa lennossa. Arizonaa vastaan vielä vikakuun ottelu kotona. Miten siinä tulee käymään? Promo-ottelu ja kaikki. Rankkaritappio. Ai ai ai. Tää kuukausi kumminkin positiivista. Hävitään tuossa 3-4 putkeen 5 yhteensä, tuolta 6. vielä kuun päätöksessä, mutta voitetaan 3-4 putkeen ja 5. ja 6. eli 6-5. Meidän formi nyt 23-28 San Joseella oli se 25 ja 26, eli pikkasen ne on meidän edellä. Päivitetään areena, siellä on varmaan kauppa on rempallaan. Ei ollut kauppa, oli klubsiitit, korjataan ne. Tuota voitais kyllä noikin korjata jo. Nyt niin ei tarvi sitten myöhemmin niitä päivitellä. Mä teen tähän semmosen homma, että mä tallennan peliin ihan vaan siltä varalta, että jos sattuu, että tää mun peli kaatuu, niin me ei menetetä kaikkia meidän muutoksia. No niin, ja me ollaan edelleen tossa samoissa pisteissä Sharksin kanssa tossa villikorttipaikalla, eikä toi Kingscat tuolla Divisionan kolmospaikalla oo kuin pisteen edellä. Lähetään jatkaa. Me ollaan viime aikojen otteet on parantunut pikkusen. Lähetään seuraava kuukausi. Mitäs tässä on? Meillä on vielä pari kuukautta ja vaihtojen takaraja on itse asiassa
Mikä on? Me ollaan tossa. Vaihtojen takarajaan on kuukaus. Joten simuloidaan tänne kuun loppuun. Vaihtojen takarajalle ja katsotaan, josko me tarvitaan vielä jotain diilejä. Kuukausi aloitetaan Winnipegia vastaan kotona. Pystytäänkö jatkaa hyvää formia? Rankkari tappio. Ei pystytä voittamaan ottelua, mutta pystytään rankkareille se viemään. Sentään saadaan piste sieltä. Chicago on ollut paha vastus meille viime aikoina vierasotteluun. Rankkarin voitto, hyvä. Vieras kiertue alkaa sillä. Miten käy Rangersia vastaan? 3-2 voitto. Pystytäänkö meidän vieraspelikiertue, että venyttää vielä voitolla Floridaa vastaan? Kyllä, Montreal seuraavana, sieltäkin voitto. Columbus, miten käy? 6-4 voitto, ollaan 5 ottelun voittoputkessa. Colorado vielä päättää meidän vieraspelikiertueen tappion valitettavasti. Miten käy Sharksia vastaan? Tää olisi tärkeä voittaa ihan senkin takia, että ne taistelee niistä pelipaikoista sinne playoffeihin. Rankkari tappio. Nate Thompson ei tarvitse tulla takaisin. Carolina vastaan promoottelu, jatkoaikavoitto. Mikä makea voitto. Helmikuu näyttää parhaat puolensa meille. Me ollaan hävitty vasta 2 matsia. Itse asiassa 4 matsia, mutta jatkoajalla aika monta, mikä on hyvä juttu, jos hävitään. Mitenkään Arizona vastaan. Pitkä tauko, se käytetään hyvin. Treenaten 4-2 voitto sieltä. Ottavassa jatkoaikavoitto kotona ja vielä Arizona vieraissa kuun päätteeksi. Pystytäänkö raapimaan lähes täydellinen kuukaus? Rankkari voitto sieltä. Eli me hävitään varsinaisella peliajalla tässä kuukaudessa yksi ottelu. Yksi ottelu, eli hyvä kuukaus meiltä. Rankkareilla tappio tuolla, sieltä tulee piste. Sitten voitetaan rankkareilla. Chicago, sieltä tulee 2 pojoa. Sitten mennäänkin 5 ottelua voittojen tiellä, kunnes Colorado pystyy meidät voittamaan. Se onkin se ainut ei jatkoajalle mennyt ottelu, ja sekin maalierolla. Rankkareilla hävitään Sharksille, jatkoajalla voitetaan Carolina, sitten Arizonasta 2 hyvää voittoa, ja vielä jatkoaika voitto tuosta Ottavastakin. Mihinkä me ollaan noustu näillä otteilla? Ollaanko millä saldolla? Me ollaan noustu meidän divisioonassa toiseksi. Divisioonassa toiseksi. Oika yllätys. Me ollaan tää välipelattu Sharksiakin vastaan ajatellen 6 pistettä paremmin. Käydäs katsoa ihan tilastojen valossakin, mikä se on tilanne. Me ollaan meidän divisioonassa tosiaan toisena, 63 ottelua, 73 pinnaa. 2,9 maalia tehty, eli se on selkeästi parantanut. Me ollaan divisioona kolmanneksi paras Oilersin ja Ducksin jälkeen. Päästetty 2,8. Me päästetään vieläkin toiseksi eniten maaleja, mutta toi, että me tehdään enemmän kuin päästetään, niin se on aina hyvä juttu. Ylivoimaprosentti 19. En tiedä, pitäisikö ylivoimakenttiin tehdä jotain muutoksia, että katsoa tuossa. Alivoima 78 on pikkasen dropannut sieltä 80 päältä. Itse asiassa me ollaan toisiksi huonoin tällä, kolmanneksi huonoin tällä hetkellä. Ja saldo tai toi kotitilastot on 14-18. Me hävitään kotona vieläkin liikaa matseja. Mutta toi vieras saldo 18-13. Me ollaan ehkä yksi liigan parhaista vierasjoukkueista tällä hetkellä. Ja viimeiset 10, 8, 1 ja 1, mikä on hyvä. Mikä on hyvä indikaattori. Kudro on pistepörssin kärjessä meillä, 53 pinnaa. Paikkov toisena 48. Eli pikkainen ero siihen tullut. Vesalainen 47, Atkinson 46, Monahan 43. Eli en nyt tiedä. Parkkovilta on ainakin miinukset hävinnyt Kudroltakin ja Vesalaiselta ne on pienentynyt. Eli auttaako toi nyt se, että Monahan pelaa ykkösessä ja Parkkov kakkosessa? En mä tiedä, kertokaa te. Hamilton on parantanut, on siellä 37 pinnassa. Tkachuk ei ole hirmu hyvää kautta itse asiassa pelannut, vaikka pelaa kakkoskentän vasenta laitaa. Bennett parantanut hiukkasen Shaw. Klendinki on siellä, Jankowski, Mari. Missä se meidän uusi pakki?
Rimsdijk on tehnyt, saanut yhden maalin tehtyä, mikä ihmeellistä. Larsson 28 peliä, 3 plus 1, 12 rangaistusminuuttia plus 6. Eli selkeästi tuo Jakob Larssonin tulo tuonne meidän puolustukseen nyt on jotain tehnyt. Ja Smitsi ainut pelaaja, joka ei ole pisteillä vielä mälläily. Mites maalivahtitilastot? Vasilevski 46, Rinne 23. 22 voittoa Vasilevskillä, eli joka toisen matsin suurin piirtein voittaa. Ne 17 tappiota, eli toi ei ole parantunut. Tosi Rinteellä parempi päästettyjen maalien keskiarvo. Torjuntaprosentit aika identtiset, eli ei vieläkään mitään ihmeellistä. Rinteellä 3-0 peliä, Vasilevskillä vaan 1. Joten aika tasaista toi on. Vasilevski saisi pikkasen nostaa tasoa vielä. Niin sit oltais ihan hyvillä kantamilla ton playoff-paikan suhteen. Seuraavana vastassa Anaheim, jolla on pikkasen parempi rekordi kuin meillä tuolla divisionan kärjessä. Meillä on parikymmentä peliä jäljellä. Lähdetään jatkamaan. Mä nyt todella toivon, että tää peli ei tuu kaatumaan. Simuloidaan niin jo, tässä on tää vaihtojen takaraja. Meillä oli niin hyvä kuukausi, meidän ei tarvinne tehdä mitään vaihtoja. Simuloidaan suoraan tonne kauden loppuun. Pidetään peukalot ja varpaat kynnet pystyssä, että me pystyttäis sinne playoffiin menemään, ettei maaliskuusta tulisi katastrofaalinen. No niin. Viikon verran taas toi Monahani poissa. Otetaan Benetti vilttiin tuolta. Otetaan se takaisin taas tuohon ykköskenttään. Ja nostetaan Bellemare tuohon noin. Toivotaan, että tää nyt ei tee sitä, että meillä rupee formi tippumaan. Anaheimista ainakin... No, Oilersista otetaan rankkarivoitto, mikä on hyvä. Kaksi peliä Monahani menetti siinä. Toivottavasti tästä nyt ei tule trendiä taas, että meillä pelaajat loukkaantuu niin kuin joka toisessa matsissa tyyliin. Monahani takaisin tonne ja tuonne otetaan Benetti. Benetti tonne noin. Pakko koputtaa puuta, että ollaan vahilla loukkaantumisella säästytty. Heti kun rupee puhumaan jostain, niin on ihmeen kummasti tulee jotain muuta. Ai ja kausikorttien budjettikohdistus, joo, saa mennä noilla. Torontosta otetaan sen hyvä voitto. Pittsburghia vastaan kotimatsi. Kotiottelut on tärkeitä. Hävitään 3-1. Columbus kotona. Come on guys, nyt pitää kääntää nämä kotiottelut voitoksi. Hieno 6-1. Voitto sieltä, Florida siihen samaan putkeen 4-0, kyllä. St. Louis Blues, miten käy? St. Louisia vastaan 4-0, ne on kova joukko. Sitten mennään taas vieraspelikiertueelle viideottelun verran, Vancouver Canucks. Vieressä ollaan pelattu hyvin, miten käy nytten? Pystytäänkö raapimaan voittoa, kykyjen etsiä? Soittaa, meille käydään, laitetaan nyt tuonne jenkkeihin noita puolustajia, mä ajattelin 6 viikkoa. Miten aloitetaan vieraspelikiertue häviöllä? Häviöllä nyt pitää pojat skarpata, nyt pitää skarpata. Minnesotasta on pakko ottaa voitto. Kyllä, 3-4 voitto. Colorado Avalanche kaatuuko vieraskentällä? 5-1 tappio. Toi tekee pahaa meidän moraalille. Sitten 2 back-to-back päivinä. Winnipeg Dallas. Miten käy? Winnipegistä 5-1 voitto. Dallasista 2-1 tappio. Harmittavasti ei pystytä jatkoajalle viemään noita matseja. Mutta Oilers kaatuu 4-1, kun palataan kotikaukaloon. Anaheim, meidän divisiona rival. Pystytäänkö ottaa sieltä voitto? Kyllä. Arizona back to back vielä kuun loppuun ja seuraavan kuun alkuun 4-3 voitto. 4 matsia jäljellä. Miten käy? Vieras Arizona. Pystytään ottaa rankkarivoitto. Kingsi vieraissa vielä sitten tupla Vancouveria vastaan. Arizona 7-3 Kingselle pataan. Nyt näistä pitää vähintään toinen voittaa. Mä jotenkin uskon, että sillä clinchataan toi meidän playoff-paikka. Pystytäänkö voittaa? Miten käy? Johan menee, eikä. Ristolainen
missaa varmaan, jos mennään playoffeihin, niin pari matsia tärkeeseen paikkaan tulee meille iso menetys. Kakkosparin kaveri, meillä toi Smits täällä on, korvataan kaikissa kentissä, annetaan Smitsille. Itse asiassa dropataan Smitsi tonne kolmosparin Karlon kanssa. Näistä toinen pitää voittaa vähintään, mä uskoisin niin. Ja sieltä ensimmäistä tulee ja toinen pystytään rankkareille venyttää. Mitenkään meidän loppuviimeen 43-39, eli pystyttiin voittaa enemmän kuin häviämään. Tietääkö se, että mentäs pudotuspeleihin, miten käy? Mennään pudotuspeleihin, 96%, divisiona kakkonen Anaheimin perässä. Aivan loistavaa. Käydään vielä kurkkaan, miten meni. Tosiaan toisena 96%, lopulta Kingseihin 5 pistettä, eli aika selkeällä erolla. 2,9 tehtyjä maaleja, 2,8 päästettyjä. Noin pysyi siinä tuon viimeisenkin kuukauden samoina. Ylivoima parani selkeästi tuossa viimeisen puolentoista kuukauden aikana. Nousiko alivoima? Ei. Alivoima on aika huonoa. Mä oon vähän huolissaan tämän suhteen, mutta tää kattoo alivoimakentät playoffeihin, että miten pystytään. Kotisaldo 21-20. Se meni siihen kintaalle, mutta vieraspelit paranti 22-19. Eli aika 50-50 meni nää. Tuolla on ehkä liikaa tappioita kotisarakkeessa ainakin. Ei pystytty sitä 23 kotivoittoa ottaa. Kudro on meidän paras pistemies, 68%. Barkov uutena sentterinä, aika hyvä kaus meillä, 67%. Atkinson nousi 6-2. Vesalainen 58, 15 maalia, mutta Atkinsonin 30 on aika hyvä. Monahan nostettiin ykköskenttään, nosti profiiliaan aika hyvin, 54% siellä. Hamilton 50%, pakin paikalta on ihan ok. Tkachuk pikkasen alakanttiin. Andrew Shaw on aika hyvä tuossa kolmoskentässä, 40%. Joka toisessa matsissa piste, niin on hyvä. Sam Bennett pikkasen alakanttiin, mun mielestä Ristolainen samaten. Ryan Murray Blast ihan hyvän kauden mun mielestä. Brower decent, mutta toi 4 miljoonaa palkkaa, en varmaan uusi sopimusta kyllä. Glending, tää oli vähän semmonen niin sanottu controversial signing, mutta mä oon aika lailla tyytyväinen tähän kaveriin. Jankowski jatkaa varmoja otteita, nyt neloskentässä viime kaudessa kolmosessa. Pelle Marrei vähemmällä peliajalla. One Dream Strike, ihan ok. Meillä Klimtsukki myös 6+6, 3-7 matsiin, ihan hyvä. Pääsi pelaamaan Brandon Kallo, ihan ok, semi-decenttiä esittämistä, niin kuin Jakub Larssoniltakin tuohon kauden loppupuolelle. Mun mielestä ihan hyvä sainaus siinä mielessä, että se nosti vähän meidän puolustusprofiilia. Ja ehkä sieltä pikkasen saatiin sitä puolustustietoisuutta ja puolustusvoimaa lisää joukkueeseen. Nate Thompsonilla ei oikeastaan ottelua, eikä Smitsillä. Sitten tuolta käydään kattoo vielä maalivahit. Nostiko Vasilevski tasoa? No ei, 61 peliä, kumminkin 31 voittoa. Puolet ottelustaan voittaa, niin mun mielestä se on ihan hyvä prosentti. Sama on rinteellä. Noita päästettyjä maaleja vaan aika paljon molemmilla. Torjuntaprosentti siellä 90 päällä. 2-0 peliä ja 3 rinteellä. Ei mitenkään ihmeellistä esittämistä meidän pelaajilta. Mennään sitten sen verran pelissä eteenpäin, että me päästään... nähdään, kuka meille tulee playoffeihin vastaan. Tuolta simuloidaan runkosarja loppuun sillä, että ihan ilmoituksen kerran tulee. Vielä viimeiset matsit siellä joukkueet pelaa, niin katsotaan. No, eikö se lopu ikinä? No nytten se loppu. Katoppa, Ristolainen pääsee playoffeihin, mikä on loistava. Mikä on loistava uutinen meidän kannalta? Dropataan toi Rimstaikki takaisin tuonne kolmas pari ja nostetaan Rasmus siihen kakkoseen, kakkospakki pariin. Ja meille tulee, niin,
haluamme päättyä konferenssi ykkös siellä. No ei, valitettavasti Anaheim oli vähän parempi, itse asiassa aika paljonkin. Ja mikäs muu joukko siellä on vastassa kuin Edmonton Oilers, joka tiputti meidät viime vuonna. Saadaan payback, saadaan meidän revenge, mutta se seuraavassa jaksossa. Mä kiittelen teitä seurasta, painakaa peukkua, tykätkää videosta, tilatkaa kanavaa, jos olette uusia. Ja nyt voi ruveta jättää kommenttikenttään alle niin kuin ehdotuksia siitä NHL 18 joukkueesta, millä aloitetaan. Mä toivon, että tää video kerkee mennä tai tulla julki viikkoa ennen kuin peli tulee ulos. Meinaa 15. päivä perjantaina, kun peli ilmestyy, niin meikäläinen kipittää kauppaan sen hakemaan. Niin jättäkää kommentteja, millä joukkueella te haluatte aloittaa. Mä pyrin saamaan 15. päivänä vielä ensimmäisen videon ulos, joten aika kiirusta siihen sitten tekee, mutta kertokaa ideoita, millä joukkueella voitaisiin aloittaa. Älkääkä sanoko Vegas Knightsia, koska Golden Knightsia, koska mä en sillä lähde aloittaa, niin moni varmaan sillä tekee. Enkä myöskään sitä expansion draftia, kiho tekee sen, niin sanokaa joku joukkue, millä te haluatte, että lähdetään koittaa. Niin me nähdään seuraavassa jaksossa, se on TCP taas täällä, kiitti seurasta, morjens!